Stay so blue. I'm blue, I would need, I would die, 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 I would need, I would. No niin, moro vaan kaikille, meikäläinen Milki ja Mikäläinen Delta. Ja meikäläinen on Skyward. Meikäläinen lamppuksi. me ollaan tänään tällaisen Minecraftin parissa. Totta kai me ollaan täällä vähän Mega Skywarsia. Ja tosissaan Lampuksi on vanha tuttu, ja se ei oo tubettanut, tai siis niinku ollut Minecraftin parissa vuoteen. Joten Varmaan älkää yhdeksi. ihmetelkö, et sen ääni on vähän muuttunut sit viime kerrasta. Joo. Ja mun Minecraft-taidot on varmaan... Mun taidot on varmaan ihan vitun syöpää. Ja meikäläinen oli tosissaan ennen koodinimellä Kaurolerssi, mutta nykyään toimin Skyward nimellä. Koska se tajus, että se on koodinimellä, tarkoittaa kikkeliä. Niin ei, sit halus muuttaa se. Timu Miakka. Se. Se ihan ulkoa. Olelassa. Mä sain sarpiksi. Olelassa. Mä sain timanttipikki. Miekka. Mä sain... Tää mun hiiri lagaa oikeesti pahemmin. Hei, te saatte tosta Timu ihan huolella tosta maasta. Siitä saa joku Timu Miekka. Oota. No, Mun siinä sarpiksi Mä menen kaivaa. Lampuks kaivo siitä Joo. mainos. BTV ei Oi, tullut päällekkäin. Oi. Ai, sinne meni timantti. Mä sen yhden timantin, minkä mä kaivan. Tuu mä sunkaan. Laki tuu. FB-astropit ei oo kivoja. Lähdetään Lähdetään. hyökkäämään. Evi. Lähetään hyökkää. Varokaa Ei, nyt. meitä povitetaan. Hei, Skyward varo. Mä povaan takasin. Missä ne on? No tuolla. Tapas ne kaikki niinku lisää. Tehdään semmonen Hei, pieni... menee sillä lailla tuolla. Jos vaan. Enkä osunut. Enkä osunut taaskaan. Hetkinen. Hei, joku ihan ihme äijä on tuolla meidän alla. Mä en pysty lyödä Haluuks sitä. tapella? Haluuks Se on meidän tapella? tiimiläinen. Se on meidän tiimi. Mä katsoin, että siellä on joku ihan random. Mä en pysty lyödä sitä. Ebin, nyt Laki laittaa videon nimeksi Ebin lyöntiongelma. Se olisi muuten munkin videon nimi. Siinä se on. Ja mä en saa näistä leveleitä. Mä sain 8. Kaikki pölli mun levelit on tästä hommia. Mä en kyllä oo homo, mutta ihan mitä vaan. No niin, hyökkäykseen! Attack! Katsotaan. Tää on niinku talvisota, mutta täällä ei oo kyllä ketään. Tää on niinku talvisota. Talvisota, mutta ei oo lunta. Tää on niinku talvisota ilman sotaa ja talvea. Täällä! Tapetaan se niinku ne No lisääntyy. Tapetaan nyt kun ne lisääntyy, eka tapettu! Yes. Ai, mä Oota, juoksin ihan tavoitteen just. perässä. Oho, Jäi. mulla on Rektaus. Mulla on gangsta jengi, mulla on Hei, gangsta. mä tarvii... Mulla on niinku nahka-armorit, et onks... Tästä tää stuffia. Mä vaan pöllin Prottu kaikki. 3. Hei, onks tässä parempia armoreita kuin... onks kellään mitään Timu-armoreita tai tällaista? Hei, täällä on alhaalla. Kattokaa mun armoreit. Kattokaa mulla on Oi Prottu hitto. 3 armorit. Hei, tää Juho. oli niin siistiä kun me hyökättiin isolla porukalla. Juho. Kun on tossa isompi sulla kyllä. timanttikypärä. Hei, tänne hyökättiin! Ylhäällä, Juho, mä kuolen. Juho. Mulla ei oo mitään armoreita. Tuu tänne Make alas. shape. Juho, tuu tänne alas. Joo. Ei voinutkaan. Hei, nyt Ota tossa. Ota päällekkäin. timanttikypärä Hei, siitä. hei. No. Laki-Pekka, haluuks sä... Siinä. Sain mä sen. Mulla on täynnä nää. Mä käyn heittää mun kamoi veke. Joo. Miksi sun ääni kuuluu noin huonosti? Juho, puhu kovaa siihen mikkiin. Hei, BTV, mä tarviin hiilauspotua. Sori, mä sanoin väärin. Kuuluuks nyt paremmin? Kuuluu. Mulla on loistavaa. hiivauspotjani, mulla on hiivauspotjani. Anteeksi tästä Heitä mut aluksi. tässä leivi. Tästä Mutta tähän tästä alas. mikkini aluksi olleesta Eikö huonosta siis, laadusta. että mä niinku... Thanks. Mä avitan sun katsoit, että kun ne valitti kommentteja, mä stalkkaan sun kommentteja. Eihän valittanut. Joku valitti, että... Hei, tuolta tulee Joo. pelaaja, tuolta tulee yksinäinen pelaaja. Hei, nyt mä tarvii armoreita Noniin, kyllä. Nyt joku heittää. Tossa, No niin, Nyt nyt. minullakin kannattaa tappaa tossa, sinne kyllä lisää. Nopea tulla kautta. tossa. Mä voin No niin. kovasta vähän tässä noin. Mä menen Siinä sen on. perään. Mitä sä tarvit vielä? Mulla on Ei, mä en osu. swordi. Häh? Ai, mä en Mulla osaa. on, mä tarvii vielä... Onks sulla kenki? Ei kun Damn, saan mulla on tästä Iron Bootsit. uusana kanavalle. Mulla on muuten full ironit, mut sit... Ei, äijät. Minne te lähitte? Onks sul... Mä oon täällä ihan tosi kauan kun mä lähden ton perään. Minä Hei, katsokaa kuinka vähän täällä on nää pelaajia. Me voidaan voittaa tää. Täällä on yksi tiimi meitä vastas. Oi juma. Noni. We can do this! Joo, We can tässä oli do 100 this! We can do this. Äijät, kertokaa miten mä aloitan jotain kanavaa. Ette siis te vaan mun kanssa. Sitten Kuka se meni? Miten ihmeessä noin meni? Tuossa Minä- tiput. Kohta tulee meidän taakse ja tiputtaa meitä tai jotain. Ei tiputa kun mä oon hyvä. No minä ja Lampuksi sit vielä täällä ovnataan se. Niin. Me ollaan backup plan. Te ootte backup plan. Minne oikeesti se meni? Mä en tiedä. Se vaan niinku... Minne te lähitte? Oisko täältä? fly hacks for the win? Hei, mä minne sain tää- täältä tietää minne ne meni. Ootas. Nyt minä Tuolla on, mä näen ne. Muistatko se meidän ekas Sitä me etsitään teitä. Mä näen ne. Erittäin kiusallinen. Missä ne on? Lakimini, muistatko se meidän mun ja sun ekas kaivos, kun mä hyppäsin vahingossa alas? Joo. Siinä Tiedätkö, te kun oot. nyt käy samalla tavalla. No niin minne tästä? Mä en tiedä missä ne Mennään on. tuonne keskelle, tuonne kauas tuolla. Joo, mennään Eiköhän se kes... mun
Teet kautta Joku lonkas ulos. Flower Mm. vastustaja. Huutomerkki. Ei toiminut. Okei. Mulla ei enää mitään tehtävissä. Mä kokeilin kautta hack player vastustaja eikä toiminut. Tarve, ei oo blokkeja enempää. Mulla. Mulla Vees laittaa. Ota Ei, tosta. Skyward- Mä heitän sen tohon, 64 blokkia siinä. Se fiilis kun mä... tässäkin on. Oota, tossa on vähän blokkeja. Mä en tarvi enempää. Mulla on 300 blokkeja ihmis. Himas. Joo, himas. Ei me voi, nyt on enää 2. Tää on... Mulla on Only 10 10 minuuttia jäljellä. Tää Ei me ei puhuta alas. voida hävitä. Hei, ne on täällä! Mä näen. Ui, mä meinasin tippua Ei ne alas. piileksii tuolla... Joni lähti ihan kunnolla häneen. Missä ne on? Nyt kun täältä Oh. tippuis. Missä ne on? Ne on täällä. Uhuhu. Kuumat Ui. Ui. Mä katsoin, että mä oli lähellä, että Mä oon itse tää saaraan. lagas ja mä olisin tippunut. Tässä ei ole mitään pelattavaa, kun mä oon Master Parkour 2. Nyt se menee tuolla. Miss? Lähetään perään. Ebin takaa ja huhuhu. No tässä, kato. Tossa sillalla. Povita. Mitä? Näit sä? Ei se tippu. Näit sä Oi. mitä tapahtui? Siis se vaan niinku kävi alhaalla tuli ylös. Mitä? Se toinen on täällä, mennään sen name tagi. No niin nyt porukalla. Kaikki. Porukalla voitetaan, on- tää on iloinen. Tää on mun toka voitto. Se on täällä alhaalla. Onko? On. Isä! Silloin häkit. Ai! Heinällä. 1,5 HP. Oi Hei, hitto. mä tarvii ruokaa. Ota Joku. tosta. Hei, Juho. Mä bovaan sitä. Oi hit. Oi! Perke. Mä hyppäsin alas. Joo, silloin lyö mua noin lujaa. silloin kunnon häkit. Rikotaan. Laitakaa joku mun kanava, niin se ottaa ne pois vielä. Mä tuun sinne alas. Silloin lovita, et menkää tappaa se. Paljon se on HP? 7, menkää äkkiä. Silloin häkit. Mä kuolin. Oh, mä voitin! Oh! Yes! Me Yes! voitti! Hei! Mä olin minullakin ja tässä oli mun muutama frendi, ei tarvitse sanoa nimiä, koska siitä tulee hirveä huuto. Hei! Sitten kun mä löytyy alhaalta, ei muuta. Sen videon, moi!